Täältä Perniön yöstä löysin suhteellisen päivettyneen näköisen mieshenkilön. Nimi on Pasi ja sukunimi oli Koskinen, eikö niin? Joo, pitää paikkaansa. Mikä sä oot miehiäs? Mitä sä täällä puuhailet? Mä ajattelin tuoda semmoista positiivisuutta ja hyvää viestiä tuolta Nuorgamista, että mä lähdin 12.5. juosten sieltä ja päivämatkat on ollut semmoista 46-68 kilometriä ja se osui kivasti tänne seuran 100 kilometrin kilpailuun. Huomenna mä jatkan tästä Hankoon ja tulee 1000 mailia eli 1609 kilsaa täyteen. Just. Kuinka sä maltat lopettaa sit Hangossa? Luuleeko sä, että maltat lopettaa? Mä ajattelin kyllä, että jos maanantaina niin menisi 20 minuutin lenkille, mutta sit sais olla. Joo. No niin. Onks mennyt ihan mukavasti? On tosi mukavasti mennyt. Maltilla. Niin. Päivä kerrallaan, pala kerrallaan. Joo. On siinä hullu mies, älkää tehkö perässä. Vai mitä sä sanoisit? Multa on yksi toimittaja kysynyt tässä matkan varrella, että onko mä hullu, ja mä kysyin häneltä, että miten se hulluus määrittelee, että kuka se määrittelee. Että määritteleekö se niin sanotut terveet vai ne hullut? No niin, ei muuta kuin hyvää matkaa sulle vielä. Kiitos. Joo.